Nyt testataan, miten toimii perhosbaari. Eli ensin sokeri ja punaviini sekaisin. Mä laitoin sinne lasipurkkiin 2 sientä. Ja sitten mä tajusin, että sitä lientä oli aivan liian vähän, joten mä aloin täyttämään sitä siirapilla, mitä mä olin tähän käyttänyt. Ja siis en millä tahansa, vaan siis nimenomaan kuusenkärkkäsiirapilla. Okei, sinne loput siirapit ja sitten sen verran punaviiniä niin, että se tuli ihan täyteen. Että se oikeasti niin kuin ihan ui siinä liemessä. Sitä ennen mä olin tehnyt tuohon lasipurkkiin semmoisen pienen kahvan, mistä mä saan sen roikkumaan. Sitten vielä vähän painellaan lusikalla niin, että se on varmasti kunnolla imeytynyt. Ja tää alkaisi olla sitten valmis ensimmäisiä asiakkaita varten. Ja siinähän se komeilee. Varsinainen badass. Ainoa asiakas mun baarissa. Mä annoin sille jo porttikiellon ja siirsin sen pois, mutta se tuli seuraavana päivänä takaisin. No can do. Googlen mielestä hän on harvinainen marmorikovakuoriainen. Seuraavalla kerralla sain ilokseni huomata, että myös perhoset olivat saapuneet nauttimaan baarini antimista. Voi sitä ilon hetkeä ja onnen päivää.